täällä on näin pimeää? Miksi täällä on yhtään ketään? Alien hyökkäys! Hei, onks sulla muuten se taskulamppu? Ei. Miksei? Vilmas ei lukenu! No en mäkään ottanu! Sun pitäis ehkä vähän enemmän jaksaa kävellä. Mä en suola vetelee täällä koulussa ympäri koulua. No ei sitten. Miksi tää on muutenkaan edelleenkään oo kettää? Luuleks et mä tietäisin? No, mä tiedän vielä vähemmän. Ai jaa! Ai jaa! Ai jaa! Ai jaa! Keitä te ootte? Mitä te täällä teette? Miksi täällä ei oo ketään? Miksi tää on pimeää? Mikä on elämän tarkoitus? Miksi sä tota kysyit? Me emme tiedä mitään, mutta keittiössä kuului outoja ääniä. Joo, lähetä sinne! Taas mä joudun rahailemaan sua, nouse ylös! No fine! No onks sulla sitä taskulampua? Edelleenkään ei, kun Vilmassa ei lukenut. No miks ei? Vilmas ei edelleenkään lukenut, johon mä sanoin! Merta! Maista sitä. No maista itse! Mä en oo maistamassa! Minne sä meet? Okei, oota! Onneksi kukaan ei huomannut, että olemme jättäneet tämmöisen hirveän sotkun tänne. Täällähän näyttää sitten olevan kaikki valmista. Missä on mun pipo? Mistä mun sun pipoista pitäisi tietää? Pulma, mä löysin uuden pipon. Jaha, selvä. Hei, oota mua! No en oota, tuu ite! Ei, älä menee! Voitko sä tulla hakkeamassa? En, kävele itse! No joo! No mitäs me nyt? Lähetäänkö liikuntasalliin? Joo. Alien! En ole! Mitä te teette täällä? No me selvitetään mysteeriä. Mitä mysteeriä? No kun täällä on niin pimeätä, täällä ei ollut ketään, ja tuolla keittiössä oli veritahra. Hei, mitä te täällä teette? Me selvitetään mysteeriä. Mutta nyt on vapaa päivä. Onko? On! Hää? Ei tarvitsisi kouluun tänään tulla. Miten niin? Mut mitä nuo täällä sitten tekee? Mistä te tulette? Ketä te ootte? Meikka pipo. Tunsitte? Ei. Mutta mitä te teette täällä? No siis selvitettiin sitä mysteeriä. Ettekö te muistanut tai tiennyt, että tänään oli ne opettajat valmistelee tuolla näitä koulun 40-vuotissynttärijuhlia? No kun Vilmas ei lukenut.
itkettää? Kuka täällä itkee? Oho, kadonnut vauva. Parasta löytää sen äiti. Missä minun vauvani on? Voi miten minä olen näin hölmö? Miksi minä jätin sen vauvan sinne? Mikä se oli? Au! Sin täällä sen vauvan tuolta puistosta ja mun pitäisi löytää sen äiti. Hui! Mä voin vielä sitten auttaa sua. Sofia! Mulla on pieni palkkio teille. Kiitos ja hei hei! Uutisista hyvää päivää. Kulttuuritalo Valveen kyltti on muuttunut. Kävimme kysymässä ihmisiltä, ovatko he huomanneet sitä. Olen täällä Kulttuuritalo Valveen edessä. No, oletko huomannut, että Valveella on uusi kyltti? Olen. Mitä mieltä olet uudesta kyltistä? Tosi hieno. Käytkö usein Valveella? Joka lauantai. Oletko huomannut, että Valveella on uusi kyltti? Kyllä. Mitä mieltä olet uudesta kyltistä? Hyvä. Käytkö usein Valveella? Mitä? Oletko huomannut, että Valveella on uusi kyltti? Joo, mä ostin. Mitä mieltä olet uudesta kyltistä? Joo. Käytkö usein Valveella? Joo, mä kävin. Kiitos haastattelusta. Miten osaat? Valveen galleriassa järjestettiin taideluokkalaisten näyttely. Kävimme paikan päällä tutustumassa. Näyttelyssä Valveen kulttuuritalolla. Saako haastatella? Joo. Käytkö usein taiden näyttelyssä? Joo. Mitä mieltä olet tästä näyttelystä? Joo, hyvin. Kiva. Onko sinulla itsellä kulttuuriharrastusta? Joo, vaan. Hyvä. Mistä tekstistä pidät eniten täällä? Näitä. Ihmiset tykkäävät katsella elokuvia. Kävimme kysymässä, minkä elokuvan he ovat nähneet viimeksi. Kävimme kysymässä ihmisiltä, minkä elokuvan he näkivät viimeksi. Itse näin Heinähattu ja Vilkkikassu ja Kana. Minkä elokuvan näet viimeksi? Mikä elokuva on se viimeksi? Tuntemattoman sotilaan. Oletko nähnyt Tuntemattoman sotilaan? Joo. Entä Heinähattu ja Vilkkikassu? Joo. Minkä elokuva katsoit viimeksi? Maija. Minkä elokuva katsoit viimeksi? Prinsessa Pikkiriikin. Missä? Finkinossa. Kiitos. Kevät on tänä vuonna myöhässä. Kävimme katsomassa, ovatko sorrosat kuitenkin jo uimassa. Laana on jaostalouslaanit. Jää. Katsomaan, onko siellä sorrosia. Ali!
lintuja ei ole vielä. Ei ole lintuja vielä. Tässä olivat tämän päivän uutiset. Hyvää päivän jatkoa. No niin, oppilaat, ottakaa oppikirjat esiin sivulta 156 muodonmuutokset. Haha, minä olen pimeyden lordi Voldemort ja nyt teille käy huonosti! Kas, Harry Potter! Tuossahan on karkki. Tämä on kuin ottaisi karkin lapselta. Tuntuu oudon kevyeltä. Tänään taikaolento tunneilla tutustumme testrangeihin. Haha, minä olen pimeyden lordi. No niin, oppilaat, ottakaa taikahistorian kirja esiin sivu ja 325 maahiskapinat. Haha, minä olen pimeyden lordi Voldemort ja nyt teille käy huonosti! Maahiskapina vuonna 300 riitaisaa aikaa hyvin mielenkiintoista. 27 syytä maahiskapinoiden käynnistymiseen, joista tutkijat ovat lähes yksimielisiä. Ensimmäinen syy. Tänään aiheenamme on, mitä testramit syövät. Hoho, minä olen pimeyden lordi Voldemort. Basiliski, hyökkää kimppuun! Ei minun kimppuun! No niin, oppilaat, ottakaa esiin taikahistorian kirja sivulta 789 myöhemmät maahiskapinat. Hoho, minä olen pimeyden lordi Voldemort. Antaa olla, tarvin lomaa. Mihin minä jäinkään? No ai niin, siis nyt lukekaa vain sieltä kirjasta myöhemmistä maailmasta. Hello ihmiset! Tänään mä otan tehdä pränkkiä tällä banaanilla. Saiko olla superhauskaa? No muistakaa tilata mun kanava ja myös laikkaa tähän videoon tässä näin. Noniin, takas tähän eiliseen pränkkiin. Tässä se banaani on, joten saiko astua siihen ja kaatua. Päälle. Oi ei, tämä on antiklimaattista. Minä kohtuin banaanin päälle. Nyt sinä saat maksaa. Ei, en halua. Aja, te ette tiedä kuinka hieno tää oli. Mä en ois luulet, että se on mennyt näin, miten se meni. Ja toi banaani ja se on jo sairaan eeppinen. Mennä hakkaan sen. Tää video aika olla mun paras. Ja mä en tästä super hyvän. Miks mä edelleen tässä YouTube äänessä?
Mä totaalisesti editoin. No niin, nyt kun meillä on tää video tehty, aika uploadaa tää. Ei. Hello ihmiset. Tänään mä aion tehdä video, koska mä oon ihmisiä, jotka täältä katsoo. Tänään mä oon tehdä parhain kommentti, mitä sille voi jättää videoon. No! Mun kanavalle pistettiin hei kommentti mun uuteen videoon. Mä mennä helikopteriin ja tippu sieltä alas. Oh no! Mä oon niin sori, mitä mä tein näin ja tein. Mä tiedän, että se ei ollut oikein. Mä halusin vaan hankkia paljon rahaa. Eikö mä halusin entertainaa niin monta lasta. Mä tiedän, että mä tein tämän väärin, mutta niinku please antaako mulle anteeksi. Mä oon tosi sori, mitä mä oon nyt tekemään ja mä en enää ikinä tehdä näin uudelleen. Tää on niin vakava juttu. Mun olisi pitänyt tajuta tosi paljon aiemmin, että jos mä satutan pikku lapsia, niin se ei oo hyvä juttu. Niinku. Minä olen lähettämässä pommin suoraan tuutuviin. Mutta tässä on se pommi ja tässä olen minä. Teikkö siellä töitä? Kyllä. Hei ihmiset! Tänään me unboxataan tää mysteeripaketti, minkä mä sain todella oikeasta postista. Mitä täällä voisi olla? Avataan se! Wow, se avautui! Mitähän siellä mahtaa olla? Tilatkaa kanava ja tykätkää videosta, jotta saatte 1000 keksiä! Mä oon paras YouTubettaja! Mä oon Mr. Beastin vaimo! Tämä on minun maailmani. Pois täältä. Minun keittiöni. Missä kruununi? Löysin kruunusi. Ei se sovi. Vien sut kotiin.
pelaa. Joo, kilometri tässä päässä Mantanilalla. Joo. Saanko mä kittu? Joo. Joo. Hei Miro, no. Voitko tulla auttaa? Mä en osaa tätä peliä. Missä näet apua tarvitaan? Miten tätä peliä pelataan? No, tätä pelataan sillä, että sä annat vaikka tähän, painat tätä vasenta ja sitten hyppäämällä sä painat tätä myös. Joo, okei. Okay. Kiitos. Varmaan jumppeli. Ei itse. No, ei mulla oikein oo. Mä en oo pelannut tätä peliä niin kauan. Moi. Joo, mä tuun. Tyyppi, mun pitää lähteä kotiin. Tervehdys, Eemikä. Olet myöhässä. Luokassa jatkakaa tehtävän 7 parissa A, B, C ja D tehtävät. Ole hyvä ja istuudu alas. Wow!
Jes, sain lapsen. Menen kauppaan hakemaan maitoa. Kusti pääsi päiväkotiin. Oon sun hoitaja. Kusti oli liian fiksu, joten hän skippasi eskarin. Mee pois. Moi hitsi. Kusti pääsi kouluun. Joka tulvi. Kusti meni näkkäriin. Yksi kräpimil, kiitos. Ruoka se on tuolla. Kusti meni metsään. Täällä on aika paljon eläimiä. Kusti oli autiolla saarella. Nakkamöörien pelasti hänet. Kusti löysi lusikan. Hieno lusika. Kusti meni lusakaan lusikaviikoille. Tervetuloa lusakaan! Okei! Minä pelastan teidät. Voitte suurella. Lähdetään häämatkalle. Taidanpa lähteä matkoille. Thank you.
miksi mulla keksi? Sitä vähän mäkin mietin. Oliko tää näin muuta huonota? Mä ainakaan usko, mut... Pitäisikö vielä koittaa tuota ovea? Ois se. Se kohtaus. Poikki!
Valley. Huh?